niin se aurinko on, kato tuolla. Häh? Nämä tälle puolelle pariin. Hyvää huomenta. Vai Suomen kansa. Tää jää vaan tää laastari kiinni joka paikka. Kato sitä. Se voisi ottaa varmaan pois. Oho. Oho. Vikat brunat kaverit. Te ette vittu usko taas mitä on tapahtunut. Nyt on kuulkaa. Ihana tuplakupla. Mistä nämä meidän hameet on? Mä en tiedä mistä Iina ne. Et se mistä hupparit ja. Joo. Mä oon ostanut tän reissusta. Siellä haussissa on tämmöisiä, mutta se ei ole ihan samanlainen, mutta sama materiaali. Juu, kyllä täällä elos. Arvatkaa, no mä odotetaan hetki, että jengi pääsee paikalle, niin mä kerron teille sitten. Mä en niinku kestä. Meikäläinen on ihan vaan näin päällä. Kato mua täällä. Siellä on ihan. Sä et taas. Vähän vittu mitään. Joo, nyt on kuulkaa tilanteet taas käynyt. Isosuinen huora vois puhua kovempaa. Tuo vois laittaa vaikka vittuun täällä. Häh? Mistä jäähyllä? Täällä huoritella ketään. Varsinkaan mun kavereita. Me ei olla pitkä aikaa oltu livessä. Milloin me ollaan viimeksi oltu? Oli ikävä. Mullakin oli ikävä. Tein kauheat vierotusoireet, kun mä en ollut päivää. Varmaan eilen, kun me... Ei ollut muuten eilen, kun laittauduttiin, kun mä olin sen äijän kanssa. Joo, ääni on päin vittua. Sille ei nyt mitään maha. Willen zakje bestellen? What? Yes, you order. Drinken niet? Yes. Okay, I bring it to you. Here is the bill. 2 for 1. Thank you. Olisiko sangria aika? Jos meni se miehinen mies siellä. Missä? No tuolla. Tuolla on muu tuolla. Ah, perkele. Näytätte tosi kauniilta niinkä. Sangria. Salado. Kyllä tässä känninkärkeessä tästä. And the access is the best tattoo studio. Really. Vittuuks saatana kakara irvistelet siinä? Tuijotti vaan tälleen. Ai mua. Olis tehnyt mieli läpäyttää sitä. Yläviistoa. Tonne eteen. Irvistä takaa. Okei, mistä aloitetaan? Aloitetaanko pahimmasta?
Aloitetaan kaikista. Vai säästetäänkö se pahin viimeiseksi? Tommonen cliffhanger. Joo. Joo, mä säästän sen. Se on nopea juttu, mutta mä säästän sen viimeiseksi. Te kuolette, kun mä kerron. Joo. Mistä sä aloitetaan? Haluatko sä aloittaa sun dateista? Mistä Mitä mä viimeksi kerroin? Mä kerroin sen, viimeksi mä olin livessä siitä, kun mä lähdin sinne lääkärin kanssa. Mut eikö sä oo Essi meidän kanssa samassa ryhmässä? Sä tiedät jo, jos sä oot siinä tyttöjen chatissa. Mitä Niina lukee sun tissi alle? Onks sä Essi siinä ryhmässä? Mä aloin miettiä. Ketä kaikki siinä ryhmässä on? Hello. Yes. Ready? No. Yeah, very good. Yeah, good. How much is this? Yeah, 10. No. And if you feel a bit, Hmm? you feel a bit. No? You feel a bit. What about that? You feel a bit. No. You feel a bit. No. No, you feel a bit. No. No, you feel a bit. I said no. You feel a bit. Huh? A la première que l'antenne. And if you feel a bit. No. How much a bit? No pasa nada. You feel a bit. No. I think about it. Thank you. Mä oon tehnyt semmosen tyttöjen WhatsApp-ryhmän, missä on tämmöiset, jotka on seurannut mua pitemmän aikaa ja on näissä meidän mieskuvioissa mukana. Niin siinä me ollaan Niinan kanssa sinne päivitetty niinku reaaliajassa näitä juttuja. Sä oot se, joka puuttuu. Siellä on Sandels ja... Oota nyt vittu. Ketä muit siellä on? Oota. Arta. Nea. Vella. Ja mä. Se on vaan tytöillä. Joo, äiti, sä et kyllä pääse välttämättä sinne. Tää on niin härski juttu, että ei. Mä vähän mietin vielä tätä. Mut joo, niistä dateista. No periaatteessa mä voisin kyllä äitin laittaa sinne. Ei se kyllä. Voin mä äiti sut sinne laittaa. Lähdin viimitteeksi sinne lääkärin kanssa ja sain sun matkoihin. Joo. Siitä mä oon viimeksi kertonut. Se on semmonen tyttöjen ryhmä, mihin saa tulla ne, ketä mä niinku tiedän, että on täällä ollut. Ja mä oon sanonut, että jos sieltä levii joku juttu jonnekin, joku video, niin mä en kysele siis, että kuka sen on levittänyt, vaan mä vaan poistan sitten sen ryhmän. Et se ryhmä on niin kauan, kun siitä pystytään pitämään. Niin laita mulle Essi jossain IG:s, jos sä haluat siihen ryhmään, niin laita sun numero mulle, niin mä lisään sut sinne. Jasadis, mistä asti sä oot täällä ollut? Heitto kun kaikkien nimimerkkejä muista. Lapinullu, sä et usko taas mitä on tapahtunut. Noniin, aloita sä sun. Joo, mä lähdin viimitteeksi sinne sen lääkärin kanssa. Kuuletteko te mitään? Ette varmaan. Eikö niin vittu ne mikit on tuolla? Pitäisikö ottaa tää vähän lähemmäs? Sä puhut, mä niinku huudan ja sulla on niin hiljainen ääni. Rauhallinen. Mä oon hyvin pahoillani siitä. Mut joo, mä lähdin viimitteeksi sen lääkärin kanssa sinne rannalle. Se tuli hakemaan mut, käytiin kaupassa hakemaan jotain eväitä sinne rannalle. Eikö se ollut eilen aamulla? Joo. Lähdettiin sinne. Me mentiin johonkin tähän meidän lähelle 2 kilometrin päähän tommosella aika hienolle rannalle. Ei kuulu. Joo. Oltiin siellä oikeastaan koko päivä. Siis taas oli ihan tosi hieno semmonen hidden beach, missä siis kyllä siellä ihmisiä oli, mutta se oli semmonen hieno nätti paikka. Hengattiin siellä, uitiin, puhuttiin, nautittiin. Ei mitään kummallista. Sitten me lähdettiin sieltä joskus iltapäivällä, kello oli jotain 5. Lähdettiin siihen aikoihin tohon rannalle jäätelölle. Me käytiin ostaa, hän on siis Argentiinasta. Alun perin me käytiin ostaa argentiinalaisjätskiä. Se mentiin siihen rannalle syömään. Sitten hän heitti mut sen jälkeen hotellille ja hän sanoi, että koodaillaan pelin jälkeen. Kun eilen hän tuli toi Argentiina-Englanti-peli, niin hän oli sopinut, että hän menee kavereitten kanssa kattoo sen. Niin hän sanoi, että koodaillaan sen jälkeen. Selvä.
No sit hän koodasi pelin jälkeen, että onks Julia vielä tullut hotellille, että hänen pitäisi päästä suihkuun, että hän on ihan vitu hikinen. Sitten mä oon silleen, että no Julia tuli just tänne. Se on silleen, että okei, että hänen pitää päästä suihkuun, että hän niinku ahdistaa tätä asiaa. Sitten mä oon, selvä. Tää menee jotenkin vitu vaikeaksi nyt, niin sit mulla oli siinä pari vaihtoehtoa, että mitä mä teen. Sitten Julian kanssa vähän taisteltiin, että mitä mä nyt päädyin tekemään, koska tavallaan mua kiinnosti mennä sen lääkärin kanssa, koska mä tiesin, että se on hyvää seuraa. Mut sit mä kerroin siitä baarimikosta täällä, joka antoi mulle sen numero vanha-aikaisesti. Numero vanha-aikaisesti siellä. Ja hauskintaa tässä oli se, että se mun deitti, kenen kanssa mä olin koko eilisen päivän, niin oli siis siellä hotellihuoneessa, kun mä tulin käymään nopea suihkus. Joo, niin. Ja laittautuu, niin mä kuuntelen vaan, kun nää jauhaa siellä. Niina kertoo näitä äijätarinoita sille. Kysyn sit mun deitiltä, mitä mun pitäisi tehdä. Mut joo, se kuulosti niin vitun vaikealta se vitun suihkujuttu, että hän jotenkin koki sen niin vitun isona asiana. Sitten mä sanoin jotenkin, että jos tämä hikisyys ja suihkuasia on niin vitun big deal, niin skip. Sitten Juliakin sanoi, että älä vittu mene sen lääkärin kanssa, että mene sen baarimikon kanssa. No kun mua ärsytti se, että se feidas sut silloin edellispäivän silleen. Ihan täysin. Ja mä olin vaan, että anna silleen amahista. Mulla oli vähän vaan se, koska mulla ei ollut mitään hajua loppupeleissä, millainen se baarimikko on. Mä oon nähnyt sen kyllä, mä tiesin, että se näyttää hyvältä. Ja ne on edelleenkin lempinimiä. Joo. Että te tiedätte, kenestä puhutaan. Meillä on ihan vitu yksi haile, onko se lääkäri vai saatana astronautti vai siivooja tai työtön. No mut joka tapauksessa päädyin sit siihen, että mä menen tämän baarimikon vaan lääkäri, koska se lääkäri alkoi vituttaa mua ihan liikaa. Joo, tää oli varmaan Aapo kakkonen sitten, niin en minä tunne Aapoa. Joo. Mut päädyin siihen, että mä menen sen baarimikon kanssa ja skip-lääkäri. Sitten mä sanoin lääkärille vaan, että jotain, että I'll make out plans. Ja sitten hän oli vastannut, että no niin, mä toivon, että sä pidät hyvän viimeisen illan täällä. Vittu, kun on tommonen polite mukana. Niin ja aikaisemminhan se ei vastannut sulle, sä olit kysynyt siitä jotain. Niin se oli avannut se. Siinä pelin aikana mä kysyin, että niin tehdäänkö me jotain vai keksinkö jotain muuta. Se oli avannut sen, ei mitään, niin siitäkin tuli jo vähän semmonen vittuski. Niin. Tiedätkö, jos sä et voi edes vastata, että joo, että tehdään vaan. Tai se, että mä haluaisin käydä suihkussa, niin me voidaan sen jälkeen tehdä. Sitten oli se, mä joudun vähän niinku odottaa. Mä en tykkää siitä, että mä joudun odottaa ja miettiä. Ja sit, kun siellä olisi mahdollisesti toinen kiva tyyppi, kenen mä voisin mennä vikana iltana. Niin. Mut joka tapauksessa mä menin sit sen baarimikon kanssa. Se tuli hakemaan mut sen pelin jälkeen. Ja sit se vei mut semmoselle... No kello oli siinä jo aika paljon kuitenkin, mitä se oli 11 varmaan. Joo. Niin se tuli hakemaan mut ja se ajoi mun kanssa sinne pienelle rannalle. Siellä me hengattiin, oli kaunis tähtitaivas ja höpöteltiin. Mutta ainoa mikä siinä oli vitut vaikeeta, kun hän ei puhu ihan hirveän hyvää englantia. Mä kysyin siltä WhatsAppissa, että kun hän sanoi, että hän ei puhu kauhean hyvää englantia, niin mä kysyin, että pystytäänkö me keskustella näin? Se on, että juu, pystytään, mutta hän ei vaan puhu kauhean hyvää. Mä oon, okei, selvä, okei. Mutta sitten hän näytti mulle, että hän on WhatsAppissa puhunut mun kanssa, että hän kirjoittaa itse espanjaa ja se translateaa sen mulle englanniksi. Sitten vittu. Vois ilmoittaa tommosen etukäteen. Tai just se translatorit. Mutta siis kyllähän me pystyttiin luomaan keskustelua, mutta sitten välillä kun mä keskustelin hänen kanssaan näin, niin mä vaan katson, kun hänen silmät tapittaa tälleen. Tiedätkö, tuntuu, että ei mikään pyöri siellä päässä, että hän ei tajua mitä mä höpötän. Mut silleen... Älä? I would like to take Fanta orange and pasta carbonara. Spaghetti carbonara. Spaghetti carbonara. You like some cheese parmesan extra? A little bit. Yes. Yes. And same food for me, carbonara. And was this a happy hour? Happy hour is from this list to the same for one price. You don't have sangria for... We got sangria, but the sangria is... That's not happy hour. One glass, 580. Okay, maybe. Okay, I take the sangria. Yeah. Maybe. Thank you so much. Thank you. Se oli niinku 5,80 ja se happy hour oli 10. Joo. Se on ihan sama, vaikka mä maksan 10 euroa, mä saan sama. Mut joo. Se baarimikko siis oli tosi mukava, mut se oli vaan Isot hauikset. Isot hauikset. Tuijota niitä vaan. Joo. Mut joo.
Mutta ei, siis oli vaan vähän haastavaa keskustella, kun mä yritän puhua jostain, niin toinen vaan topittaa silleen. Sitten mä sanoin hänelle, että sun pitää kertoa, jos sä et ymmärrä. Niin hän silti vaan silleen, yes. Joo. Mut joo, oli ihan kiva hänen kanssaan. Korvataan. Tavallaan ei haittaa, että en nyt mennyt sen lääkärin kanssa, kun rupesi vaan vituttaa se. Et oli tosi kiva toi baarimikko, että silleen niin tosi kiva. Ja musta tuntuu, että ehkä tossakin niin toi oli hyvä periaatteessa myös sille lääkärille, koska mä sanoin Niinalle illalla sitä, että niin mua harmittaa se, että se lääkäri periaatteessa päättää silleen, niin kun se oli se, että koko ajan hänen mukaan. Niin, hänen mukaan. Joo. Se on hyvä, että sä oot siinä kohtaa silleen, että ei. Joo, Mulla on muutakin tekemistä. Just sanoin Julialle sitä, että mä huomasin, ja Julia varmaan huomasi musta eilen sen kuitenkin, että vaikka mä kuinka haluan mennä oman tillin mukaan ja se vittu miehet ei pompota mua, mutta eilen kävi kuitenkin se, että mä kuitenkin nautin sen lääkärin seurasta. Miten mä sulle selitin tämän asian tässä aamulla? Mä kuitenkin nautin sen lääkärin seurasta, mut sit... miten hitas mä sanoin sen? Koska mä en tiennyt tavallaan tästä painikosta ja että lääkäri, niin tavallaan se teki mulle vähän sen fiiliksen, että mä haluaisin mennä hänen kanssaan ja tietää ainakin, että on mukavaa seuraa. Niin, ettei mene vikailta vähän niinku pilalle. Niin, mut sit kun tossa on just se, että kun mä en haluaisi, että toinen niinku, ohjaa tavallaan mitä mä teen hänen tillin mukaan kaikki. Et mä nyt menen katsoa ton pelin ja mä koodaan sitten ja sit kun ei vastaa viestiin ja ihan vitu ärsyttävää. En mä jaksa semmoista, niin tää oli tosi hyvä. Et kiitos. Ihanaa. Mun deitti sanoi, mene sen lääkärin kanssa, mene turvallisen vaihtoehdon kanssa. Paari Mikko lumoutuu niin siksi ei semmoista asua. Se vaan tuijottaa. Joo. Se vähän tuijotikin, mut... Hei, meillä on ihan sama, onko se oikeasti lääkäri. Mä en tiedä, mitä te huudatte koko ajan tosta, että se ei ole oikeasti lääkäri. Okei, mennään eteenpäin, ihan sama. Se on vaan ammatti, millä me kutsutaan. Se on nyt vaan lempinimi. Silloin kun mä täällä viime kerralla olin, niin mä vaan tiesin, että mitä näköinen ihminen, että mitä vittua. Mulle ei kiinnostanut sitä. Mutta ei mua haittaa se, vaikka hän olisi ollut joku muu ammatti. Ihan se sama. Ei siis, mä voin sanoa, että jos joku tyyppi. helvetin hyvännäköinen, iso pitkä tatuoitu mies kävelee tuossa, tulee juttelee ja sit se kertoisi olevansa siivoja, mä voin sanoa, että ihan saatana sama. Joo. En mä senkaan lähtisi treffeille sen takia, mikä se ammatti on. Joo, ei, siis olihan se tavallaan positiivinen. Meillä oli keskusteltava sitäkin kautta, mutta se ei ole syy, minkä takia mä haluan nyt välttämättä mennä treffeille. Kyllä. Pätkii. Aika pinnallista. Niin sitä se on, kun ei... No mutta kun ei me etitä mitään parisuudet. Mä en tiedä, onko tää ylikuulee tää puhelin. Onko tässä pari? Kiitos. Laitetaan hetkeksi teitä. Mä vähän päivitän tätä. Mä sanoin sille paarikollekin eilen sitä, että en mä halua parisuhdetta, että mun elämä on muutenkin aika hektistä. Toki mä oon itse hektisestä, mutta en mä kaipaa mun elämään tällä hetkellä parisuhdetta. Että mä oon tosi tyytyväinen näin. Voin olla ihan täysin yksin, ei mun edes tarvitse tapailla ihmisiä. Mä tykkään olla yksin. Mä käytän tämänkin pieni hetki.